Rakennusliike R. Muhonen, Suomen suurmestaruusajo, V75 päätöskohde. Kylmäveristen maili 1609 metriä lähtöauton taakse. Tähen Tuuri, Auraus, Visul, Saran Salama, IP Lento, IP Vipotiina, Kilun Pedro, AL Viku, Lars ja Villex. 200 metriä starttiin. Lähtö hyväksytään 3 Visul vauhdilla matkaan, mutta ei pysty pitämään numeroa 4 Saran Salama ulkopuolellaan. Saran Salama ottaa johtopaikan Visul johtavan takana, toiselle ilman vetoapua kiertyy 7 Kilun Pedro. Sen takana on 6 IP Vipotiina, sitten sisällä 1 Tähen Tuuri, rinnallaan 5 IP Lento, lähinnä 10 Villex, 2 Auraus, hännillä tulevat 9 Lars ja 8 AL Viku. Ensimmäisestä kaarteesta tullaan etusuoralle. Saran Salama, Tapio Perttunen, rinnalla on 7 Kilun Pedro, rattailla Ari Moilanen ja puolikas. Mielenkiintoinen avauspuolikas on 17-0. 17 painellaan avauspuolikas ja nyt on kierros jäljellä Saran Salaman rinnalla Kilun Pedro. Toinen ulkona on nyt 3 Visul, sen takana kolmannessa ulkona 6 IP Vipotiina. Johtavan kantaan etenee numero 1 Tähen Tuuri. Neljännessä ulkoparissa matkustaa numero 5 IP Lento, perässään 10 Villex. Tämän takana 2 Auraus, hännillä 9 Lars, 8 AL Viku. 7,5 metriä on matkaa maaliin, 4 Saran Salama johtaa, sen ulkopuolella 7 Kilun Pedro. Tähen Tuuri seuraa johtavaa, ulkopuolellaan 3 Visul ja rankka on tahti edelleen. Saran Salaman johtaessa mennään ja kilometri täyteen 19,0. Reipas 500 metriä on matkaa maaliin. Rakennusliike R. Muhonen Suomen suurmestaruusajossa ja Saran Salaman johtaessa jatketaan. Rinnalla on Kilun Pedro. Saran Salama, Kilun Pedro rinta rinnan. Nyt lähtee taustalta kolmannelle numero 9 Lars. Matkaa kärkeen parikymmentä metriä. IP Lento kääntelee nyt neljännestä ulkoa reissuun, mutta laukkaa samassa. Visul kääntelee kolmannelle, johtavan takana on Tähen Tuuri. IP Vipotina tulee nyt jo 3.4. rataa pitkin ja Lars aivan uomaisena. Saran Salama, Tapio Perttunen kärjessä loppusuoralle. Kilun Pedro on sen rinnalta. Tällä hetkellä näyttää lyödyltä ulkoa IP Vipotina ja Lars. Saran Salama ja Kilun Pedro ei mitään ole lyöty, vaan tulee uudelleen voittamatsiin. Saran Salama, Kilun Pedro, Tähen Tuuri pussissa, IP Vipotina ulkoa. 4 Saran Salamaa.